Räppäri A$AP Rocky on nyt ollut pidätettynä Ruotsissa pahoinpitelykeissin takia. Ja tämän jälkeen muun muassa Tyler the Creator ja Schoolboy Q on sanonut, että he ei aio enää ikinä tulla Ruotsiin. Ja muutenkin tämä tapaus on herättänyt jengissä tunteita. Moro, mä oon Katri. Mä oon musatoimittaja Yle X:llä ja tänne Yle X Music-kanavalle mä teen videoita ajankohtaisista artisteista ja aiheista musiikissa. Moni teistä oli ollut sitä mieltä, että tää A$AP Rocky-tapaus pitäisi ottaa käsittelyyn ja mä oon todellakin samaa mieltä. Tää on muuten sellainen keissi, että tää elää koko ajan ja mä voisin päivittää sit tänne infoja ja faktaa, jos ja kun tilanteeseen tulee muutoksia. A$AP Rocky, oikealta nimeltään Rakim Meyers, rap-legenda Rakimin mukaan, on Harlemista, New Yorkista kotoisin oleva räppäri. Rakim on syntynyt vuonna 88 ja on nyt 30. Rockilta tuli vuonna 2011 ulos eka mixtape, Live Love A$AP, jonka jälkeen A$AP Rocky on julkaissut 3 levyä. Long Live A$APin 2013, At Long Last A$APin 2015 ja viime vuonna Testingin. Rocky kuuluu myös A$AP Mobiin, rap-kollektiiviin, johon kuuluu myös esimerkiksi A$AP Ferg. A$AP Rocky on esiintynyt muutaman kerran Suomessa ja on nyt taas buukattu tämän vuoden Blockfestin yhdeksi pääesiintyjäksi. Mut vielä ei tiedetä, että pääseekö Rocky paikan päälle. A$AP Rocky siis pidätettiin nyt Ruotsissa ja on tässä ollut tutkintavankeudessa Kronobergin vankilassa. Rocky epäillään pahoinpitelystä ja nyt odotellaan, että mitä tässä räppärille käy. Käydään läpi tämä tapaus ja myös, että millaisia reaktioita tämä on aiheuttanut ja että mitä tästä voi A$AP Rockylle seurata. Kesäkuun 26. päivä A$AP Rocky aloitti Euroopan kiertueensa parilla Pariisin keikalla ja toinen heinäkuuta oli Tukholman vuoro Smash-festareilla. Räppäri oli Tukholmassa jo siinä festariin edeltävänä viikonloppuna ja silloin tämä kaikki tapahtui. A$AP Rockyn pahoinpitelyepäily tuli ilmi netissä levinneen videon myötä. Amerikkalainen viihdejulkaisu TMZ julkaisi ensimmäinen heinäkuuta videon, jossa nähdään, kun Rocky kirjaimellisesti heittää nuoren miehen katuun ja sit Rockyn seurue alkaa potkia tätä kyseistä miestä. Mikä ei näytä kauhean hyvältä. Seuraavana päivänä, 2. heinäkuuta, A$AP Rocky jakoi omassa Instagramissaan tästä taustaa ja oman versionsa. Tämä oli siis tapahtunut 30. päivä. Rockyn postaamilla videoilla nähdään, että A$AP Rocky oli seurueineen kävelemässä Tukholman kaduilla, kun kaksi tuntematonta jäbää alkoi seurata heitä. Rocky kirjoittaa tästä, että nämä pari huumeriippuvaista ei ole hänen faneja, me ei tunneta näitä jäbiä, eikä haluttu mitään ongelmia, että he seurasi meitä 4 korttelia. Videoilla näkyy, että nämä miehet ei suostu uskomaan, kun Rockyn turvamies ja Rockyn seuraa kehottaa heitä poistumaan ja he sen lisäksi muun muassa lyö tätä turvamiestä kuulokkeilla. Tässä myös osoitetaan, että he olisivat sen lisäksi häirinnyt paikan päälle tulleita naisia. Ilmeisesti tämä kaksikko syytti A$AP Rockya toisen heistä kuulokkeiden rikkomisesta. Eli rasittavaa käytöstä, mutta ei se Rockyn puolelta reagointikaan ollut yhtään sen fiksumpaa. Tosin me ei voida vaan näiden videoiden perusteella piirtää sellaista koko kuvaa siitä, että mitä tässä oikeasti tapahtui. Tuona samana päivänä Rocky sit esiintyi Smash-festareilla ja sen jälkeen pidätettiin epäiltynä pahoinpitelystä. Ensin syyttäjä vaati tuomioa törkeästä pahoinpitelystä, mut syyte lieveni sen jälkeen pahoinpitelyksi. Ja tästä asti Rocky on ollut Kronobergin vankilassa. Nyt tässä on meneillään tutkintavankeus, joka kestää 2 viikkoa. Heinäkuun 19. päivä tämä tutkintavankeus päättyy, mut jos nämä tutkimukset vaatii pidemmän ajan ja syyttämisestä ei ole päätetty, niin tässä saatetaan hakea lisäaikaa tätä tutkintaa varten. A$AP Rockylla on nyt myös maasta poistumiskielto, joka tosin on voimassa enintään sen 2 viikkoa, minkä jälkeen sen jatkaminen vaatisi uuden kuulemisen. Jos A$AP Rocky tuomitaan, niin kovin seuraus siitä voi olla 6 vuoden vankilatuomio. Me ei voida tietää sitä, että miten Jenkeissä tämä tapaus esimerkiksi tulkittaisi, mutta Yhdysvalloissa pahoinpitelystä voisi saada jopa pidemmän tuomion. Törkeästä pahoinpitelystä voi saada 10-20 vuoteen. A$AP Rockylle tulee tästä rahallista menetystä, totta kai, koska kiertueita on jouduttu perumaan. On arvioitu, että ainakin 1,6 miljoonan edestä. Rocky on nyt joutunut perumaan kaikki heinäkuun keikat ja vielä ei tiedetä, että mitä sitten sen jälkeen. Ja esimerkiksi, että mitä Blockfestin keikan kanssa nyt käy. Blockfest otti tähän asiaan kantaa ja postasi Instagramissaan Justice for Rocky-kuvan, jossa ilmaistaan, että festari on räppärin tukena tässä tilanteessa. Tämä aiheutti kuvan alla keskustelua. Paitsi toiveita siitä, että no kuka olisi paras korvaaja, niin myös kommentteja siitä, että no pitäisikö pahoinpitelystä päästä kuin koira veräjästä, koska on julkis. Ja että onneksi Pohjoismaissa toimii oikeusjärjestelmät silleen, että rahalla ei ole vaikutusta samalla tapaa kuin Jenkeissä. Tietysti A$AP Rocky on tärkeä esiintyjä festarille, mutta on se silti vähän
erikoista suomalaiselta festareilta ottaa heti niin vahvasti asiaan kantaa, koska tämä tilanne ei kuitenkaan ole vielä ratkennut, mutta tukea on tullut paljon muualtakin. Tosi monet julkisuuden henkilöt on ottanut kantaa tähän asiaan, niin kuin A$AP Rockin läheiset kollegat. Rockin Krevin jäsen A$AP Ferg kertoi Instagramissaan, että ei ole päässyt puhumaan Rockille ollenkaan, koska hän on eristettynä eikä ole mitään vierailu- tai edes puhelinoikeuksia. Ja sit räppärit Tyler the Creator, Schoolboy Q ja Lil Yachty on ilmassut, että he ei enää koskaan tulla Ruotsiin. Ja Tyga oli jo perunut Ruotsin keikkansa osoittaakseen tukensa. Travis Scott huusi Lontoossa wireless-festareiden keikallaan Free Rocky. Ja somessa monet on postannut sisältöä Rockin tueksi, niinku Justin Bieber, Post Malone. Ja ehkä vähän yllättävämmin silleen yleensä paljon myös asioista selvää ottavat Cara Delevingne ja Jada Pinkett Smith. Koska tässä on vähän outoa se, että kuinka moni postaa aiheesta vedoten ihmisoikeuksiin. Että tämä tilanne on saatu kuulostamaan aika dramaattiselta. Tässä on nähty otsikoita siitä, kuinka A$AP Rockia pidetään shokeeraavan epäinhimillisissä olosuhteissa siellä vankilassa. Rockin puolelta oli kommentoitu, että paitsi että Rocky ja hänen kollegat, jotka siinä yhteydessä myös pidätettiin, joutuu olemaan 247 eristyksessä, niin että siellä on sen lisäksi epähygieeniset olot ja on rajoituksia tällaisten ihmisten elämän perustarpeiden täyttymisessä, eikä he saa riittävän maistuvaa ja ravitsevaa ruokaa. Vankilajohtaja Fredrik Wallin on kiistänyt nämä väitteet Aftonbladet-lehdelle. TMZin mukaan esimerkiksi vankilan vesi olisi ollut juomakelvotonta, mutta Wallin kertoo, että vangit ja vartijat juo siellä samaa hanavettä. Tässä on myös pistetty pystyyn tämmönen allekirjoitettava anomus, jossa vaaditaan A$AP Rockin vapautumista. Tää sai 6 tunnissa 100 000 allekirjoitusta ja nyt siellä on silleen reippaasti yli 500 000. Mut ehkä tää tuntuu nimenomaan Jenkeissä jotenkin erityisen rajulta, että häntä siellä pidetään, koska Jenkeissä on käytössä tää takuujärjestelmä. Eli rikoksesta epäilyllä on mahdollisuus välttää tää tämmönen tutkintavankeus takuiden avulla, eli maksamalla. Ruotsissa tämmöstä käytäntöä ei oo, ja Rocky joutuu viettää tämän ajan vangittuna. Nyt ei voi muuta kuin odotella, että minkä päätöksen A$AP Rockin tapaus saa. Ja niin kuin mä sanoin, mä sit myös päivitän tänne heti kun tulee jotain uudempaa infoa. Mitä sä kelaat tästä? Kommentoi alle, että onko sun mielestä A$AP Rockia kohdeltu tässä kaltoin, vai oot sä sitä mieltä, että tässä halutaan vaan julkisuuden henkilölle erityiskohtelua. Kiitti, että sä katsoit videon. Pistä myös ihmeessä kanava tilaukseen. Palataan taas. Moikka!